Arvoisa rehtori, hyvät kuulijat. Koronapandemian seurauksena syntyi tarve pitää etäkokouksia. Suomen evankelisluterilainen kirkko kohtasi kuitenkin ongelman, jonka ratkaisemiseksi meni melkein vuosi. Eduskunnan täysistunto hyväksyi helmikuussa 2021 kirkkolain muutoksen, joka mahdollistaa kirkon luottamuselinten kokoontumiset etäyhteyksin. Siihen tarvittiin kirkkolain säätämisjärjestyksen vuoksi eduskunnan hyväksyntä lainmuutokseksi. Suomen ortodoksikirkon hallinnolliset ja johtamiseen liittyvät ongelmat johtivat siihen, että Suomen kirkon johto kutsuttiin Istanbuliin selvittämään tilannetta lokakuussa 2020. Konstantinopolin patriarkan paimentamistoimet johtivat spekulointeihin, voisiko Suomen kirkon kriisi johtaa autonomisen aseman peruttamiseen patriarkan mahtikäskyllä. Huoli on turha, totesi ortodoksisen kirkon kirkollishallituksen lakimiesjäsen professori Matti Tolvanen. Suomen ortodoksisen kirkon juridisen erityisaseman muuttaminen, kun ei käy noin vain, sillä se on määritelty Suomen lainsäädännössä. Valitsin Professori esitelmäni aiheeksi tarkoituksellisesti otsikon, jossa mainitaan kirkot. Otsikko muistuttaa siitä, että kirkkohistorian piirissä tutkitaan edelleen sellaisten vanhojen instituutioiden historiaa, joita kutsutaan kirkoiksi. Samaan hengenvetoon totean, että suuri osa kirkkohistorian tutkimusalan luettavasta tutkimuksesta on jo pitkään kohdistunut myös muihin uskontohistoriallisiin ilmiöihin kirkkohistorian käsitettä paremmin tutkimusalaa kuvaakin kristinuskon historian tutkimuksen käsite. Joskaan sekään ei ole aivan kattava. Tutkimusalan piirissä, kun on varsinkin viime vuosikymmenenä tutkittu kristinuskon historian rinnalla, myös muiden uskontojen ja kristinuskon kohtaamista, uskontojen vuorovaikutusta tai konflikteja eri vaiheissa historiaa. Unohtamatta kristinuskon vastaisia liikkeitä järjestäytynyttä ateismia tai sekularismia. Uusimman tutkimuksen avainkäsitteitä onkin ollut sekularisaatio, jota on tulkittu sekä kirkkojen merkityksen vähentymisenä modernisaatiohistoriassa että kristinuskon historian armollisimpana ilmiönä, jossa juuri kristillinen traditio onkin ollut tuomassa sellaisiakin yhteiskuntia, joissa yhteinen hyvä on lopulta toteutettu ilman, että kirkkojen on enää tarvinnut vastata yhteiskunnalle kuuluvista tehtävistä. Itä-Suomen yliopistossa Läntisen teologian koulutusohjelmaan sijoitetun kirkkohistorian professorin tutkimuksessa ja opetuksessa painottuvat tehtäväselosten mukaan läntinen kristillinen perinne ja siinä erityisesti Suomen kirkkojen ja uskonnollisten liikkeiden historia uusimalla ajalla. Tässä rajauksessa on riittämiin tutkimusalueeksi, onhan kysymys maailman suurimmasta uskonnosta ja sen 2000 vuotta pitkästä historiasta. Esitykseni rajautuu Suomessa erityisasemassa oleviin kirkkoihin. Vain luterilaista ja ortodoksista kirkkoa on kutsuttu sekä valtionkirkoksi että kansankirkoksi ja vain näillä on julkisoikeudellinen asema. Valtiokirkkokäsitteen virallisen määritelmän voi lukea vaikkapa Suomen tilastokeskuksen internetsivuilta, jossa käsite määritellään täsmällisesti. Määritelmän mukaan siis valtiokirkkoja on Suomessa kaksi, ja ne ovat luterilainen ja ortodoksinen kirkko. Kuvaus antaa valtiokirkon käsitteelle varsin neutraalin ja voimassa oleviin lakeihin nojaavan sisällön. Valtiokirkko-käsite tarkoittaa tässä ymmärryksessä vain ja ainoastaan sellaista kirkkoa, jolla on tietty lakiin perustuva asema. Kyse on kaiken kaikkiaan varsin neutraalista deskriptiosta. Valtiokirkko-termiä on 1900-luvun alusta lähtien käytetty kuitenkin myös silloin, kun kyse on kirkon yleensä luterilaisen kirkon ja valtion lopulliseen erottamiseen tähtäävästä poliittisesta tavoitteesta. Tämä valtiokirkon käyttöyhteys ja siihen liittyvät poliittiset ja usein sekularistiset pyrkimykset ovat vaikuttaneet osaltaan siihen, että valtiokirkkokäsitekin on saanut vahvan poliittisen sisällön. Siksi erityisasemassa olevien kirkkojen piirissä valtiokirkkokäsitettä on vierastettu silloinkin, kun sillä kuvataan neutraalisti kirkkojen julkisoikeudellista asemaa. Kirkkojen kanta näyttääkin olevan varsin johdonmukaisesti se, että valtion kirkon käsite ei kuvaa oikealla tavalla kirkon virallista asemaa. Luterilaisen kirkon mukaan sen itsenäisyys suhteessa valtion on selvä, sillä kirkon ja valtion suhdetta on jo 1860-luvun lopulta lähtien kaiken aikaa höllennetty, eivätkä jäljelle jääneet valtiokirkolliset piirteet, kuten verotusoikeus tai kirkkolainsäätämisjärjestys ei enää kirkon mielestä riitä oikeuttamaan valtiokirkon käsitteen käyttämistä. Ortodoksinen kirkko taas korostaa mieluummin Suomen ortodoksisen kirkon autonomista asemaa Konstantinopolin patriarkan alaisuudessa. Ja tästä näkökulmasta käsin on kenties vähän toissijaista, miten sen suhde valtiovaltaan Suomessa on järjestetty. Vai onko? kirkolle tai kirkoille valtiokirkkoa mieluisampi termi onkin ollut kansankirkon käsite. Lainsäädäntö ei kuitenkaan tunne kansankirkkoa eikä sitä muutenkaan käytetä virallisissa yhteyksissä. Kansankirkko käsitteen käytölle luterilaisella kirkolla on ollut tarjota sosiologisia, kansalaisten enemmistön kirkko, historiallisia ja myös teologisia perusteluja. Käsite onkin enemmän kirkon omaa identiteettiä kuin sen yhteiskunnallista tai valtiollista roolia määrittävä. Ortodoksisen kirkon kohdalla kansankirkon käsitteen käytön perustelu on ollut ennen muuta historiallinen. Sekä käsitteen käytöllä että kirkon aseman järjestämisellä luterilaisen mallin mukaisesti on tahdottu korostaa ortodoksien historiallista ja kansallista merkitystä Suomessa. Kirkkohistorian tutkimus on vanhastaan korostanut luterilaisen kirkon ja valtion suhteen käännekohtana vuoden 1869 Soomanin kirkkolain hyväksymistä. Kirkon itsenäisyyttä valtioon edistettiin kirkolliskokouksen perustamisen myötä ja jopa uskonnonvapauden periaate tunnustettiin siinä. Suomen ortodoksisen kirkon valtiosuhteen perusteet taas rakennettiin vuonna 1918, jolloin annettiin asetus Suomen ortodoksisesta kirkkokunnasta. Luterilaisen kirkon mallin mukaisen valtiosuhteen rakentaminen oli kovin poikkeuksellista, mutta sekin selittyi historiallisesta tilanteesta, jossa etäisyyden ottaminen Venäjään katsottiin itsenäistyneessä Suomessa välttämättä. Niin sanottu valtiokirkkojärjestelmä oli toki vuosisatainen. Sen perusta oli luotu uuden ajan alussa ja reformaation jälkeisinä vuosisatoina. Yksimielisyys luterilaisessa uskonnossa oli Ruotsissa, Ruotsi-Suomessa selvästikin valtioideologia aikana ennen kansallisuusaatteita. Mutta valtiokirkkoterminä on vuosisatoja nuorempi ilmiö. Termin, suomi, termien suomenkielisen käytön yleistymisen, ylistymisen olemme pystyneet ajoittamaan itse asiassa varsin tarkasti hyödyntämällä laajoja digitaalisia sanomalehtiaineistoja ja tiedon louhinnan keinoja. Käsitehistorian näkökulma puolestaan on auttanut selittämään aineistossa näkyviä kiinnostavia muutoksia. Sanomalehti Suometar käytti valtiokirkko-sanaa ensimmäisen kerran joulukuussa 1854. Kyse oli uutisesta, jossa kuvattiin pyhäkoulutyötä Lontoossa. Sen kirjoittaja oli vaikuttunut miljoonakaupungin hälinästä löytämästään uudenlaisesta uskonnollisesta aktiivisuudesta, joka oli erityisen vilkasta vapaakirkollisten ryhmien organisoimassa pyhäkoulutyössä ja sen ympärillä virinneessä herätys- ja jumalanpalvelustoiminnassa. Sille oli kirjoittajan mukaan ominaista, sitaatti, Valtiokirkon seurakunnissa tavallista valjuutta ja kuoleutumista havaita ollenkaan ei näissä. Sitaatti loppu. On merkille pantavaa, että Suomettaren valtiokirkko käsite piti nyt sisällään pietistisessä liikkeessä Saksassa ja metodistisessa liikkeessä Englannissa jo aiemmin esiintyneen puhdasoppisuuden ajan kirkkoa vastaan kohdistuvan kriittisen käsityksen kirkkoa kohtaan. Se ilmeni väitteessä, että valjun ja kuoleentuneen virallisen uskon sijasta vapaakirkollisuuden myötä elävä usko sai aikaan tosi kristillistä toimintaa, mitä valtiokirkko ei kirjoittajan mukaan milloinkaan kyennyt herättämään. Ensi kertaa siis suomenkielisessä julkisuudessa tälle kuolleelle uskonnollisuudelle annettiin ikään kuin selitykseksi vallitseva konteksti, jota kirjoittaja kutsui valtion kirkoksi. Alusta alkaen suomen kielessä valtiokirkkoa on siis sanana käytetty siten, että valtiokirkollisuuden tilalle on tarjottu jotain parempaa ja vapaampaa. Suometar-lehdessä julkaistu kirjoitus oli kuitenkin ainoa koko 1850-luvulla ainoa kerta, jolloin, jolloin valtiokirkko-käsitettä suomalaisessa julkisuudessa käytettiin, ja silloinkin viitattiin englannin anglikaaniseen kirkkoon. Suomen luterilaisen kirkon, luterilaisen kirkon yhteydessä valtiokirkkosanaa ryhdyttiin käyttämään vasta 1860-luvun lopulta lähtien. Onkin kiinnostavaa, että Suomen evankelis-luterilaisen kirkon määrittelynä valtion käsitettä alettiin käyttää juuri silloin, kun valtiokirkkojärjestelmän on katsottu Suomessa murtuneen. Vieläkin kiinnostavampaa on se, että vielä kahteen vuosikymmeneen tämän jälkeen suomenkielinen julkinen keskustelu ei tuntenut kansankirkkokäsitettä lainkaan. Historianko ironia on se, että myöhempi tutkimus katsoi kansankirkollisuuden syrjäyttäneen valtiokirkollisuuden aikana, jolloin valtiokirkkokäsite vasta otettiin suomenkieliseen sanastoon. Mutta kansankirkoksi tätä valtionkirkkoa kutsuttiin kuitenkin vasta paljon myöhemmin. Kansankirkokäsitettä tarvittiin vasta siinä vaiheessa historiaa, kun suomalaiseksi tulkittua luterilaista uskonnollista yhtenäisyyttä alkoi murtaa uusi angloamerikkalainen uskonnollisuus. Tai ainakin tällaista murtumista pelättiin. Muun muassa metodismin ja baptismin rantautuminen Suomeen yhdessä puuttuvan uskonnonvapauslainsäädännön kanssa johtivat debattiin, jonka päätepisteenä Suomeen saatiin vuonna 1889 niin sanottu eriuskolaislaki. Se antoi protestanttisille vähemmistöille ja vain näille oikeuden rekisteröityä itsenäisiksi uskonnollisiksi yhdyskunniksi. Nyt Saksalaista lainaa oleva kansankirkokäsitys otettiin myös Suomen kontekstiin siten, että sille annettiin tai sillä alettiin tarkoittaa sekä kansan enemmistön kirkkoa että luterilaista kirkkoa, jolla oli siis erityinen kansallinen tehtävä koko kansan parissa, riippumatta kansalaisen uskontokunnasta tai uskonnollisesta taustasta. Suomessa kansankirkko-käsitettä tarvittiin alun perin siis torjumaan ulkomainen uskonnollinen vaikutus. Siksi kansankirkon piiriin luettiin nopeasti myös kansalliseksi tulkitut herätysliikkeet, mutta ei angloamerikkalaista herätyskristillisyyttä. Kansankirkko ei kuitenkaan syrjäyttänyt vielä vuosikymmeniin valtionkirkkoa. Vuosisadan vaihteessa alkoi valtiollisesta näkökulmasta olla entistä enemmän tarpeen korostaa Suomen luterilaista kirkkoa nimenomaan valtiokirkkona, koska tälläkin tavoin maa sidottiin Venäjän sijasta länteen ja näin tehtiin kielen ja kulttuurin lisäksi myös uskonnon alueella pesäeroa venäläiseen hallitsijaan ja hallitusvallan poliittisiin pyrkimyksiin rajoittaa maan itsemääräämisoikeutta. Valtion kirkko oli poliittisesti voimakkaampi termi kuin kirkolle itselleen yhä mieluisammaksi käyvä kansankirkko. Kansalliseen kristillisyyteen ankkuroituva kansankirkkokäsitys oli toki poliittisesti käyttökelpoinen sekin. Vuosisadan vaihteen venäläistämispaineessa kirkko alkoi käyttää kansankirkkotermiä kuvaamaan omaa itsenäisyyttään suhteessa valtiovaltaan ja näin ollen myös tsaarin ortodoksiseen uskontoon. Kansankirkon käsite varattiin tarkoittamaan Suomen luterilaista kirkkoa ja sen piiriin kuuluvia liikkeitä 1880-luvun puolimaista aina toisen maailmansodan loppuun saakka. Tälläkin tavoin autonomian kauden jälkimmäisellä puoliskolla ja maailmansotien välisenä aikana Luterilaisuus ja suomalainen nationalismi kiertyivät yhä vahvemmin yhteen. Kreikkalaiskatolista kirkkoa taas ryhdyttiin vähitellen itsenäistymisen jälkeen kutsumaan Suomessa ortodoksiseksi kirkoksi, mutta sen paremmin valtiokirkoksi kuin kansankirkoksikaan sitä ei kutsuttu vielä maailmansotien välisenä aikana. Toisen kansankirkon käsitteellä sitä ryhdyttiin määrittelemään vasta aikana, jolloin hävityn sodan jälkeen Suomen alueluovutusten seurauksena Karjalaan alueellisesti ankkuroitunut suomalainen ortodoksi väestö joutui siirtymään eri puolelle Suomea. Käsitteen käytöllä pyrittiin integroimaan evakkoväestöä uusille asuinalueille, häivyttämään luterilaisten ennakkoluuloja ortodoksiväestöä kohtaan ja rakentamaan vahvempaa suomalaisortodoksista identiteettiä sotakatastrofin jälkeisinä vuosikymmeninä. Kylmän sodan aikana luterilaisen kirkon käsitteellä oli edelleen poliittista merkitystä, mutta Neuvostoliiton hajoamisesta alkoi kehitys, jossa kansankirkko käsite ja myös sen taustalla oleva ideologia oli joutunut haastetuksi. Suomen liittyminen Euroopan unioniin ja globaalin, globaalin kansainvälistymisen kiihtyminen 2000-luvulla vaikuttivat myös kirkkojen painotuksiin erityisesti suomalaisten erillisyyttä korostanut luterilainen kansankirkollinen korostus menetti merkitystään ja se sai rinnalleen korostuksen kristinuskosta eurooppalaisuuden arvoperustana. Kansankirkkoideologia alkoi korvata käsitys kristillisestä kirkosta universaalina ylirajaisena uskontona. Kansankirkkokäsitteen käyttämisen väheneminen lähihistoriassa kertoo kansankirkkoideologian menettäneen kirkkojen piirissä merkitystään. Valtiokirkkokäsite on sekin typistynyt varsin neutraaliksi, lähinnä vain kirkkojen julkisoikeudelliseen asemaan viittaavaksi käsitteeksi. Kirkkojen ja valtion välisten siteiden purkaminen ei kuitenkaan ole toistaiseksi tarkoittanut sitä, että luterilaisen tai ortodoksisen kirkon julkisoikeudellista erityisasemaa olisi haluttu purkaa. Valtiokirkollisuuden vahvimmat jäänteet ovat Suomessa edelleen näiden kirkkojen lainsäädäntöjärjestys ja verotusoikeus. Yhteenvetona totean, että edellä kuvattu käsiten historian näkökulmaa hyödyntävä ja digitaalisia laajoja sanomalehtiaineistoja koneellisesti seulavat menetelmät ovat tuoneet runsaasti uutta ymmärrystä kirkkojen merkityksestä ja sen merkityksen muutoksesta yhteiskunnassa. Käsitehistoriallinen analyysi on taas osoittanut, että kirkkojen erityisasemaa voidaan käsittäillistää sekä valtiokirkon että kansankirkon termeillä, mutta käsitteiden tosiasiallisen sisällön on aina ratkaissut se historiallinen konteksti, jossa niitä on käytetty. Historiassa näitä termejä on tarvittu toisinaan perustelemaan, toisinaan häivyttämään kirkkojen erityisasemaa. Selvää kuitenkin on, että historiallisesta kontekstista on aina riippunut myös se, onko kirkkojen erityisasema merkinnyt muita etuoikeutetumpaa asemaa vai muita sidotumpaa asemaa. Useimmiten mukana on ollut nämä molemmat piirteet. Kiitos. Tulevassa.